Moi vaan kaikille! No voi vitsi, mulla on uusi kamera, niin tää valotus nyt taas vaihtui. Tässä on kuvissa tosi hyvä valotus, mutta sitten tälleen videon kanssa tää valotus ei todellakaan ole niin hyvä, miltä se näyttää. Tosiaan, tämän videon ideana on toi vaatepäivitysperiaatteessa, eli haul, mutta se kuulostaa suomeksi vähän tyhmältä. Niin sanon sitä vaatemuistutukseksi nyt vaikka. Eli mä voin vaikka aloittaa näistä suomenostoksista ja mennään siitä sitten vaikka romanostoksiin. Eli ensimmäinen, mitä mä oon ostanut nyt Suomesta, tai no itse asiassa Vilja osti sen mulle, on tämmönen HMR-mekko. Eli tämmönen kireä. Se on tämmöset läpikuultavat nää olkaimet. Ja sitten nahkainen reuna. Tää maksoo 15 €. Ja seuraava, mitä mä oon itse ostanut, on tämä laukku täällä. Tää on Indexiltä. Ja tää oli -70% alennuksessa. Maksoi 9 €. No seuraavaksi mulla itse asiassa on näitä rouvan vaatteita, joten mä nyt näytän vaikka näin vaatteet ensin. Tän mä ostin lasten puolelta kaupasta nimeltä Upim. Se on tämmöisiä kisuja. Mä en voinut vastustaa, kun siinä oli kissoja. Mulla oli vaan pakko saada se. Mut mä en nyt tiedä, että pystyykö mä näyttämään näitä päällä, koska mulla ei ole mitään erikoisia videonmuokkausohjelmia, enkä osaa niitä käyttääkään. Joten saa nähdä. Sitten tää on Genesis-nimisestä kaupasta Maxi Hame. Se on tämmönen läpikuultava harso päällä. Video menee ihan mustaksi, koska mulla ei ole myöskään mitään valoja nyt. Tää maksoi 10 € alennuksessa. Sitten ostin kengät. Missä toinen kenkä? Täällä. Viininpunaiset kengät. Täällä on nyt selvästi niinku ongelmia tarkentamisessa. Voit tarkentaa siihen kenkään. Noin hyvä. Noin maksoi Femman jossain marketissa, missä oli kaiken maailman feikkejä juttuja ja jotain semmoista. Seuraavana on kuppi. Tämmösiä kahvi- tai teekuppeja. Upim-nimisestä kaupasta 4. Maksoi 3 € kappaleelta. Oli kyllä hankala tuoda ne tänne asti, koska mua pelotti koko ajan, että ne menee rikki ja ne piti pakata kaiken maailman vaatekääryleisiin sun muihin. Sen jälkeen mä en itse asiassa ostanut sieltä Upimista muuta sitten kuin meikkejä. Eli tällainen Nykin tämmöinen, ja tää nyt on liquid lipstick, mutta toisaalta tää ei nyt suostu mitenkään tarkentamaan siihen ja mä en vitsi peittää mun naamaa, joten mä swatchaan tätä teille, niin se tulee selvemmäksi. Mä tosiaan swatchasin tätä kaupassa, eikä saanut sitä koko loppupäivänä pois mun kädestä. Sitten toinen on tämmönen lipsteini, jossa on siis tämmöinen tussipää. Musta tuntuu, että alkaa olla jo aika lopussa, niin siitä ei oikeastaan edes tule enää paljon mitään. Mutta saa tosiaan laittaa aika monta kerrasta huulille ennen kuin siitä näkyy mitään. Niin no, voin mä tän näyttää. Tilasin myös netistä Miss Ailtä kaverin kanssa puoliksi meikkejä. Niin toi tämmönen Elfin liquid lipstick, mutta on kyllä huulikiilto, joka on vähän saman väristä kuin toi lipstein, eli täällä. Mutta ei se haittaa, maksoin tästä $1, joten sillä ei tosiaan ole mitään väliä. Tää tuoksuu vähän mintulta. Sitten Essencein ripsari. Tää on ihan hyvä ripsari oikeastaan. Tämmönen pää.
itse asiassa jo. Maksoi 3,20 €, vähän eri hintaluokkaa kuin meillä. Ja sitten Wet n Wildin peite, tommonen peitepuikko. Väri on light medium. Ja viimeisenä on tämmönen hajuvesi, joka on mansikan tuoksusta. Tässä ei kyllä ole ollenkaan, että mitä hajuja nää oli, joten mä vaan haistelin niitä siellä kaupassa sitten. Tämmönen rollerball tekniikka tässäkin. Ja sit nää Misseiltä ostetut jutut, niin sieltä itse asiassa pelkästään kosmetiikkaa. En tiedä saako sieltä muut, kai sieltä jotain korui sai. Mä tilasin sieltä kyllä yhdet korvikset, en nyt tiedä missä ne on, mutta ne oli ihan väärän vääriset ton mun yhden korun kanssa, minkä mä myös tilasin. Mä näytän sen nyt siis tilasin ylppäreihin tämmösen korun. Tämmönen bling bling koru, mutta tässä on tämmönen messingin värinen tää kaulanauha ja siinä se oli ihan kultainen. Joten se ei mua silleen innostanut. Joo, kiva nyt. Mulla on joka paikka ihan tässä liquid lipstickissä, kun tätä tulee niin järkyttävän määrä käteen. Niin, no tilasin 2 kynsilakkaa. En oo tosiaan kokeillut. Mä oon Green Color merkkisiä. Toinen on tämmönen turkoosi. Toinen on matta päällyste. Ja mun kissa maukuu tuolla oven takana. Sitten tilasin Bomb Lash ripsarin. En oo tätä kokeillut. En oo varmaan edes kattonut minkä näköinen. No ilmeisesti tän näköinen. Ja täytyy mennä avaamaan kissalle ovi. Tuletko? Niin. Tuut se moikkaa? Tuutko? Sä oot mun huulipuna. Kato, kato. Nyt se on varmaan ihan mun huulipunas. No doubt. Niin ja sit tämmösen ostin myös tällaisen Cool Carve Shaverin. Tän saa tälleen kasaan. Näitä oli 3 siinä yhdessä paketissa, minkä sai $1. Voi Jeesus, tän mun liquid lipstickin kanssa. Siis kattokaa mun kättä. Siis oikeesti. Siis mä laitoin tätä kaupassa mun käteen. Ja se oli koko päivän mun kädessä, siis eri väristä. Siis mä en saanut sitä pois. Nytkin musta tuntuu, että mä en saa sitä pois. Siis se meni mun hotellihuoneeseen. Yritin pestä sitä pois, se ei lähtenyt. Et voin sanoa, että on kyllä tujuu. Ei oo siitä puute. Joo, no sit näihin ripsiin. Tällaiset ripset. Ei usko, että yksi paketti maksaa $1. Ja 205 ja 412 numeroiset. En ole tosiaan näitäkään kokeillut, koska mulla ei ole mitään special occasionia, mihin mä olisin nää laittanut. Ehkä tänä viikonloppuna kokeilen niitä sitten, saa nähdä. Ja ilmeisesti viimeinen juttu on nämä lasit. Siis mä en nyt oikeesti tiedä, että mitä mieltä mä oon näistä. No nyt mulla on täällä tämmösiä seksikkäitä hiustupsuja. Siis tällaiset. Sitten ollaan oikeesti hiljaa. Ja siis mun mielestä ne oli ensin kivat ja ne oli just sopivan kokoisetkin ja kaikkea. Mutta sit jotenkin kuvissa musta tuntuu, että ne näyttää niinku isoilta silleen niinku tässä kaavassa. En ole kyllä ihan varma mitä mieltä mä oon niistä. Tosiaan se oli mun vaatemuistutuksen. Ei sitä voi sanoa vaatemuistuksessa. En mä tiedä mikä se on. Stella oikeesti oo hiljaa. Siis aina kun mä yritän kuvata videon, niin sit joku huutaa tai sit joku ulisee niin kuin eräs. Shhh, hiljaa. Mä en saa ikinä niin tehdä tää rauhassa. Nyt on sentään uusi kamera, niin jotain saa kuvatuksi ehkä niin helpommin. Mutta joo, niin mulla oli Roomasta siellä jotain videoa, mutta siitä on äänet pois, koska mä en tehnyt videoasetuksesta laittaa niitä päälle, koska se oli mun eka video, mitä mä otin tällä. Joten jos mä saan sen jotenkin
muokattua tähän silleen, että siinä on jotain musaa taustalla jotain, että se on niin tylsä, niin laitan se tähän loppuun. Joo, mutta nähdään joskus.